Moro! Mä oon Tere Sammallahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoma oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Monilta osin viimeinen kuukausi on ollut virkistävin pätkä politiikkaa vuosikausiin. On nähty vertaansa vailla olevia takinkääntöjä, suhmurointia, härskiä populismia, opportunismia ja tietysti kulisseissa on tapahtunut paljon sellaista, mistä me ei vielä tiedäkään. Tietysti viime kuun alussa startanneen Tivolin pääesiintäjät oli Keskusta, Kokoomus ja Perussuomalaiset, joilta nähtiin trapeetsiesitys, miekan nielentää ja aivan henkeen salpaava kahtia sahaus. Vaikka esityksen aikana yleisö huomio kiinnittyi itse vetonaaloihin, häiri areenan laita, millä myös pitkäliuta pellejä viihdyttämässä yleisöä, heistä lisää tuonempana. Vaikka perussuomalaiset on paikallisyhdistysten tasolla käyneet avointa valtapeliä jo vuosia, niin Tim Il-Soinin yksinvaltiana johtaman puolueen aktiivit ei ole koskaan saanut opetella käymään puheenjohtajavaaleja ilman suuren johtajan suunnittelemaa koreografiaa. Persujen historian ensimmäinen oikea PJ-kamppailu nähtiin vasta nyt kuukausi sitten ja se oli just sellaista tuhertamista kuin neitsiltä saattoi odottaakin. Puolueeliittiä vastustaneiden halla-aholaisten naivia intoa ja sokea aatteenpaloa alleviivaa hienosti uusi varapuheenjohtajisto, eli poliittisesti varsin ryvettyneet Laura Huhtasaari, Teuvo Hakkarainen ja Juho Eerola, jotka voitti äänestyksissä vieläpä silmin pistävä isolla marginaaleilla vaan yhden äänestyksen mennessä toiselle kierrokselle. Vaikka musta kokoomuksen ja keskustan olisi edelleen ollut parempi vaan leikkiä kiltisti hallitusta Halla-ahon persujen kanssa, niin kyllä mä toisaalta ymmärrän, miksi hallituksessa säikähettiin perussuomalaisten tuoretta puheenjohtajistoa. Toisaalta soinilaisilta on vuosien saatossa unohtunut, mistä perussuomalaiset on kannatuksensa saaneet. Puolueen alkuajoista lähtien sen aatteen ytimessä on Soinin joholla ollut EU- ja maahanmuuttokriittisyys, kansallismielinen työväenaate sekä herravihan tukeutuma populismi. Äänestäjät, joihin nämä teemat vetos, on pieneksi osaksi myös äärilaitaa. Muukalaisvihaajia, kansallissosialisteja ja Bilderbergeistä horisevia kylähulluja, joiden äänet on vuosikausia ajan kelvanneet niin yksivaltias Tim Il-Soinille kuin hänen esikunnalleenkin. Jokaisessa perusen aiemmassa puoluekokouksessa puheenjohtajisto on masinoitu soinilaisten sisäpiiriä. Siihen nähen soinilaisten ja eritoten Soinin reaktiot vallanvaihokseen on ollut lähinnä naurettavia ja ennen niin uhmakkaat puheet on muuttuneet lähinnä lapselliseksi kiukutteluksi. Esimerkiksi puheet perussuomalaisten kaappaamisesta on täysin käsittämättömiä. Jos puolueen puheenjohtajisto vaihtuu sääntöjen puitteissa, niin silloinhan demokratia on tapahtunut, eikä voida puhua mistään poliittisesti erityisen nokkelasta manööveristä. Riitti kun saapui paikalle ja muisti hengittää samalla kun tuhersi oikeat nimet äänestyslaitteeseen. Vihreät äänesti myös jäsenvaalilla, mutta puhutaanko kaappauksesta, kun Niinistön opetuslapsia ehdoton ennakkosuosikki Emma-Kari ei voittanutkaan. Myös Soinin menneet uhot ministeriautoista, eliitin ja herrojen suhmuroinnista sekä Juudas-analogiasta romuttu yhden iltapäivän aikana uusi vaihtoehtoryhmä erotessa persuista. En mä näin dramaattisella ja paniikinomaiselle takinkäännöllä keksinyt kuin yhden ilmeisen selityksen, mutta jääkö spekuloimatta sen pidemmälle? Tähän saatanen varmaankin vastaus sitten, kun nähdään mitä veronmaksajien rahoilla pystytettyä hillotolppaa Soini lähtee hallituskauden päätteeksi nuolemaan. Mä ihmettelen myös sitä mieletöntä moraalipaniikkia niin mun omassa puolueessa kokoomuksessa kuin kepulaisten keskuudessakin. Halla-ahon ehto hallitusohjelman noudattamisesta oli vaikea pitää mitenkään kohtuuttomana, mutta siitä huolimatta porukka reagoi niin kuin itse saatana olisi laskeutunut maanpinnalle. Kreationisti, hömppä ja konservatismia löytyy kyllä kaikista hallituspuolueista siinä, missä satunnaisen PDS-musavideon aiheuttama imagotappion kanssa hallituspuolueet olisi varmasti pystyneet elämään, kun ovat eläneet tähänkin asti. Sen verran on myös sanottava, että kukaan ei nouse hallitusvastuuseen ymmärtämättä suunnitelma B:n merkitystä. Eikä hallituksen nokkamiehille taku varmasti ole ollut hetkeäkään epäselvää, mitä missäkin perussuomalaisten puoluekokouksen toteutuneessa skenaariossa tehdään. Ja vaikka mä piankin persujen työntämistä oppositioon typeränä tapana vahvistaa Halla-ahon henkilökulttia ja perussuomalaisten kannatusta,
Niin on pakko myöntää, että hallituksen vaihtoehtoinen toimintasuunnitelma ja sen läpivieminen osoittaa kyllä poliittista pelilukutaitoa Sipilältä ja Orpolta. Samalla soinilaiset saatiin syömään kädestä ja tekemään haluttuja temppuja, ainakin hetkeksi. Vaikka kokoomuksen, kepu ja persujen välinen konflikti oli toki tämän Tivolin jännittävin näytös, niin perinteitä kunnioittain myös Pellet näytteli tässä spektaakkelissa pientä, joskin hyvin huvittavaa roolia. Totuttuun tapaan oppositiosta yritettiin näytelmän aikana kerätä irtopisteitä mielipiteillä, joita klovnien ja kuplavolkkareiden symbioosin tavoin mahtuu yhteen tusinaan enemmän kuin voisi äkkiä kuvitellakaan. Suomen ykköspopulistit Vihreitten Ville Niinistö ja Emma Kari hyökkäsi luonnollisesti apajille heti persujen PJ-kisan ratkettua. Parissa päivässä molempien seinä täyttyi lukuisista päivityksistä, joissa jankutettiin heidän omaa loputonta hyvyyttä ja hallituksen loputonta pahuutta. Eipä näiden tyyppien jutuissa substanssia ole paljon löytynyt aikaisemminkaan, mutta nyt jutut oli kiihkeitä kuin natsilla Nürnbergissä. Oppositio selkäydinreaktio oli se, ettei Suomi voinut pitää Halla-ahon perussuomalaisia hallitusvastuussa, koska natsit, äärioikeisto ja kaikki ne muut tutut mantrat. Ja kun näitä toiveita mukaille Halla-ahon persut sitten suljettiin ulos hallitusta, niin sekään ei kelevannu, vaan hallitus oli opposition mukaan antamassa persuille marttyyrin viittaa. Sitä voin jo toki kysyä, että millaisen marttyyrin viita Halla-aho olisi saanut, jos me oltaisiin järjestetty uudet vaalit ensimmäistä kertaa yli 40 vuoteen osoittaen samalla sormella perussuomalaisia, jotka vaan halusi pitää hallitusohjelmasta kiinni. Niinpä viimeisenä oljenkortena identiteettipolitiikkaan nojaava opposition populistiprikaati alkoi vaatia uusia vaaleja. Keppihevosena käytettiin esimerkiksi sitä, että uuden hallituksen kannatus on alle 50%. Tosin hallitusta ei muodosteta Gallup-kannatusten perusteella. Ja toki moinen skenaario on muutenkin ollut aina mahdollinen. Kiitos meidän suhteellisen vaalitavaa, josta myös nykyiset oppositiopuolueet on halunnut pitää tiukasti kiinni. Oiva esimerkki vasemmistoliiton ja vihreiden häikäilemättömästä Putin-kaliberin propagandasta oli se, että ne vaati uusia vaaleja vedoten muitten vallanhimoon samalla, kun ne vaatimuksensa toteutuessa itse olisivat saaneet lisää paikkoja eduskunnassa. Eivätpä vaatineet vihreät ja vasemmistoliitto uusia vaaleja viime vaalikaudella, kun luistivat hallitusvastuusta kesken kaiken. Molemmilla puoluetoimistolla takuu varmasti silloin laskeskeltiin, että melodramaattinen siirtyminen oppositioon antaa helpon keinon kasvattaa kannatusta ennen seuraavia vaaleja. Tämä vasemmistopuolueiden opportunistinen toloppien siirtely ja uhriutuminen on yhtä naurettavaa kuin jos Suomen jääkiekkojoukkue valittaisi Kanadan joukkueesta olympiaturnauksien välillä, että no on se nyt ihan tyhmää, että ne saa olla mestareita aina 4 vuotta kerrallaan, vaikka maajoukkueen kokoonpanoakin on vaihtunut. Kyllä meidän pitää saada kultamitalit, jos me halutaan, koska mehän edustetaan ihmisläheistä jääkiekkoa, jota pelataan löysin ranteen taklaamatta ja kohottamatta kiekkoa. Se olisi voitto Kanadan epäinhimillisestä, voitonhimoisesta ja kovasta jääkiekkopelistä. Tai jos Suomen yleisurheiluliiton dirikat valittas, että Usain Boltille voitto on selvästikin tärkeämpää kuin urheiluhenki. Meidän piirimestarit viettää yli 15 sekuntia satasella. Heidän kauttaan huippu-urheiluun tuodaan enemmän ihmisyyttä ja kaikki pelaa asennetta. Persujen kriisi jopa sytytti vihreiden Osan Janarin rakkauden SMPn perintöä kohtaan samalla, kun liberaalidemokratiasta loputtomalla jankuttamisella irtopisteitä keränneen Emma Karin mielestä oli jopa häpeällinen päivä demokratialle Sipilän epädemokraattisesti kootun hallituksen saadessa äänienemmistöllä eduskunnan luottamuksen. Ei se toki uutta oo, että vasemmistolla demokratia on jotain sellaista, jossa vaan oma tahto saa tapahtua, mutta onhan tuo naukuminen jo aivan saatana älyvappaata. Hassua on myös se, että vielä muutama kuukausi sitten Mauno Koiviston kuollessa jopa poliittisesti aivan erilaisten puolueiden kellokkaat suitsutti suupoliittisista irtopisteistä vaahoteen Manun loputonta viisautta ja sitä hyvinvointivaltiota, jossa satamajätkästä voi tulla presidentti. Mutta kun sitten tukkijätkästä tuli Suomen toiseksi suurimman puolueen varapuheenjohtaja, niin nämä maireet lässytykset hyvinvointivaltion tarjoamista mahdollisuuksista loppu tasan tarkkaan siihen paikkaan. Joku väärä leuka,
Voisi jopa pitää ironisena sitä, että siinä missä suomalainen vasemmisto ei antanut satoja ihmisiä ympäri Eurooppaa tappaneiden muslimiekstremistien edessä pelolle valtaa, onnistui viitasaarelainen sahuri ja demokraattisesti valittu Suomen eduskunnan hallitus lietsoo ennen näkemättömän paniikin, vaan noudattamalla suomalaisen parlamentarismin sääntöjä. Oppositio on viime aikoina tykännyt vedota perustuslain pyhyyteen ja horjumattomuuteen kerta toisensa jälkeen, vaikka vasemmistopuolueet on itse häpäisseet meidän lainsäädännön kivijalaa alistamalla sen halpahintaisen populismissa ponnauslauvaksi. Tällä kertaa perustuslaki unohtui heti, kun tarjolla olisi ollut lisää paikkoja eduskunnassa. Perustuslain pykälässä 26 todetaan, että uusiin vaaleihin vaaditaan perusteltu syy ja presidentin lupa. Perusteluksi syyksi, mun ymmärtääkseni, riittäisi se, että pääministeri ei pysty muodostamaan toimivaa hallitusta, ja tästähän ei nykyhallituksen kohdalla ole kyse. Perustuslain 26. pykälään on tarkoituksella sisäänleivottu turvakytkin, jolla estetään mahdollisesti hallitukseen päätyviä vihreiden ja vasemmistoliiton kaltaisia puolueita jatkuvasti kiristämästä hallituskumppaneitaan saadakseen tavoitteitaan läpi ilman suomalaiseen parlamentarismiin kuuluvaa neuvottelemista. Perustuslain yli käveleminen oman agendan ja oman kannatuksen nostamiseksi, kuten oppositiolta on nyt monesti nähty, se on sitä todellista sokia vallanhimoa ja poliittista opportunismia, jota suomalaisten äänestäjien tulisi karttaa kuin ruttoa. Oppositio on nyt 2 vuotta itkenyt, kuinka hallituksen arvot on kovia, oikeistolaisia, epäinhimillisiä, ihmisyydelle vieraita, koulutusvihamielisiä ja mitä lie kaikkea. Mutta nyt kun hallitus sulki opposition toiveiden mukaisesti persut hallituksen ulkopuolelle, se opposition mielestä samalla hylkäs kovat oikeistolaiset arvonsa jatkaakseen oikeistolaista kovien arvojen politiikkaansa. Näitä kognitiivisen dissonanssin kärrynpyöriä ja loogisia kuperkeikkoja isompi mysteeri mulle on enää se, että kuka näitä pellejä vielä äänestää.